Tervetuloa kuuntelemaan Peltomäen asemakaavan muutoksen esittelyä kaavaluonnosvaiheessa. Äänessä on asemakaava-arkkitehti Hannele Kelavuori. Kaavamuutosalue käsittää Peltomäen alueella kierrätyskadun loppupään muodostaman lenkin sekä kierrätyskadun kaakkoispäässä sijaitsevan korttelialueen. Kaavamuutos koskee kiinteistöjä 140-12-6-1, 140-12-9-1, 140-407-30-16-M601 sekä osaa tilasta 140-407-112-0. Hankkeen aikataulu on sellainen, että osallistumis- ja arviointisuunnitelma pidettiin nähtävillä 1.–19.3.2021, jolloin ei jätetty lausuntoja tai kannanottoja hankkeeseen. Nyt on menossa kaavaluonnosvaihe. Kaavaluonnos pidetään nähtävillä 3.–19.5.2021. Kaavaluonnokseen voi nähtävillä olla aikana tutustua Iisalmen kaupungin kaupungintalolla Pohjolankatu 14 tai internetissä osoitteessa www.iisalmi.fi/ak380. Jätä kirjallinen kannanotto nähtävillä olo aikana kaupungintalon kirjaamoon tai sähköpostiin kirjaamo@iisalmi.fi. Kaavaluonnosvaiheen jälkeen saatu palaute käydään läpi, eli viranomaislausunnot ja kannanotot, ja ne huomioidaan mahdollisuuksien mukaan kaavaehdotuksen valmistelussa. Tavoiteaikataulun mukaan kaavaehdotus asetetaan nähtäville kesällä 2021, ja kaavan hyväksymiskäsittely on tavoiteaikataulun mukaan syyskaudella 2021. Maakunta- ja yleiskaavan ohjaus on seuraava. Eli Pohjois-Savon maakuntakaavassa alueella on jätteenkäsittelyaluetta ja teollisuus- ja varastoaluetta. Ja yleiskaavassa alueella on taajamatoimintojen alue, nykyinen maankäyttö. Voimassa oleva asemakaava EJ-1 merkinnällä osoitettu jätteenkäsittelyalue. Alueelle saa sijoittaa jätteenkäsittelytoimintaan liittyviä rakennuksia ja laitoksia. Rakennusten ja laitosten pääasiallinen julkisivumateriaali on profiloitu teräs. T-4, teollisuus- ja varastorakennusten korttelialue. Alueelle saa sijoittaa teollisuus-, varasto- ja niihin liittyvää toimintaa palvelevia rakennuksia. TV-1, varastorakennusten korttelialue. Varastokäytössä oleva piha-alue on aidattava umpiaidalla. VP-9, puisto, johon saa rakentaa kevytrakenteisia virkistyskäyttöön tarkoitettuja rakenteita ja rakennuksia, joiden kokonaisrakennusoikeus on 35 neliötä. Aluetta hoidetaan jatkuvasti uudistuvana luonnonhoitometsänä. Kaavaluonnoksen keskeinen sisältö. Viheralue on osoitettu teollisuus- ja varastorakennusten korttelialueeksi merkinnällä T kierrätyskadun muodostaman lenkin keskellä. Tonttien käyttötarkoitusta on laajennettu sallimaan teollisuus- ja varastokäyttö kierrätyskadun pohjoisosassa ja kierrätyskadun päässä olevalla alueella, kierrätyskatu 39. EJ-alue tarkoittaa jätteenkäsittelyaluetta, ET-alue tarkoittaa yhdyskuntateknistä huoltoa palvelevien rakennusten ja laitosten aluetta. Kaavaluonnoksessa rakennusoikeus on osoitettu tehokkuuslukujen E on 0.3 ja E on 0.5 mukaisesti. Yleismääräyksinä kaavaluonnoksessa on, että rakentamaton ja päällystämätön tontin osa on istutettava. Varasto- ja lastauspihojen sekä kulkuteiden päällysteenä on käytettävä vettä pidättävää pintamateriaalia, esimerkiksi asfalttia tai betonia. Sammutusvesihuoltoa varten asemakaava-alueelle on varattava palopostijärjestelmä, suluissa 2 palopostia, yleissuunnitelman mukaisesti. Maa-aineisten varastoiminen ja läjitys on sallittua teollisuus- ja varastorakennusten korttelialueilla sekä jätteenkäsittelyalueilla. Lisätietoja kaavasta saatte
Hannele Kelavuorelta puhelinnumerosta 040 830 2783 tai sähköpostitse hannele.kelavuori@iisalmi.fi. Kiitos.